Moro! Mä oon nyt tässä lentokentällä ja mulla on pieni missio. Mä haluan muuttaa mun käsityksen paneraista. Sillä mä oon aina pelännyt, että se on liian iso kello mulle, vaikka se merkkinä on mua kiinnostunut. No, Jimmy Lindruusilta haastoi mua käymään ja sanoi, että tuu kokeilemaan nykypäivän paneraita. Minkälaisista kelloista on kyse? No, mennään kattoo. Noniin, nyt ollaan täällä lentokentällä Lindruusin Schengenin puolen myymälässä. Eli täällä oli tosiaan 2 myymälää. Sitä mä en itse tiennytkään aiemmin. Ja menin onneksi oikeaan minne pääsin. Ja meillä on tässä Jimmy. Jimmy vähän haastoi mua tutustumaan, että minkälaisia on nykypäivän paneraita. Mulla itsellä on ollut aina kiinnostusta paneraihin, mutta mielikuva on ollut ennen kaikkea sieltä niin kuin Stallonen ranteesta. Joo, just näin. Eli Daylight, mennään 2010-luku. Kiinnostaa tietää, mitä se on nykypäivänä. Ennen kaikkea toinen mua kiinnostaa tietää on se, että mahtuuko ne mun ranteeseen. Onko ne liian isoja? Ei ole liian isoja. Ei ole. Mahtuu. Eli Panerain moderni semmoinen inkarnaatio tapahtunut, niin kuin hyvin mainitsit, Stallonen ja sitten myös Arnold Schwarzenegger aikoinaan. Mistä brändi tuli aikoinaan kuulluksi oli he ja heidän ottamukset elokuvan maailmassa. Ja heillä oli tosiaan luminorit ranteessa. Ja se on aina ollut semmoinen kehonrakentajakello. Kyllä. Suoraan sanottuna. Iso ja näyttävä. Iso ja näyttävä. Eli koothan oli niin kuin 47 ja 44. Ja siis siihen oli ihan käytännön syykin aikoina. Eli siis nämä on käytännönläheisiä kelloja ollut siis Italian puolustusvoimille, armeijalle. Ja he tarvitsivat, heidän erikoisjoukot, sukeltaja-erikoisjoukot tarvitsi kellon, Joo. joka näkyy veden alla. Ja siihen pitää olla isot numeraalit, indeksit, iso taulu ja se pitää hohtaa pimeässä. Niin Radiomir vähän niin kuin syntyi tästä 20-luvulla. Kyllä. Eli tämä niin tauludesigni, miinus nyt tämä Submersible, mutta siis muut mallit, niin tauludesigni juontaa juurensa käytännössä 20-luvulta. Eli Radiomiri, se on, puhutaan 100 vuotta historiaa. Kuinkin oikeastaan, joo. Joo, siis tosi vanha malli. Ja se, mikä tässä on mielenkiintoista, on, että se on pysynyt lähes samana. Eli siis vaierikorvakkeet totta kai, ideana siinä, että se taulu on siinä keskiössä eikä se kuori. Eli näkyy selkeästi sille sukeltajalle siellä veneen pohjassa. Ja sipulin nuppi, mistä saa hyvin kiinni kädet hansikkaiden sisällä ja näin poispäin. Ja sitten tosiaan tämä taulu on käytännössä pysynyt muuttumattomana sitten niin kuin koko sen ajan. Totta kai sitten värejä on tullut ja tekniikka parantunut niin sanotusti. Ja siis mistä tämä nimi juontaa juurensa on, että ne oli tehty radioaktiivisesta materiaalista. Koska superluminova ei ollut vielä keksitty siihen maailman aikaan, niin jotenkin se oli saatava hohtamaan. Ja ainoa aine, mikä sai hohtaa pimeässä, oli joku radioaktiivinen aine. Eli siitä tulee tuo Radiomir-nimitys tolleen. Kyllä joo, niin sehän on. Onko se radiumi ja sitten tritium ja sitten superlumina? Kyllä, just näin. Joo, se on kutakuinkin se. Eli sitten ehkä niin kuin brändin ikonisin, mistä tämä ikonisuus on lähtenyt, mitkä oli Stallonen Schwarzeneggerin ranteessa, niin on sitten tämä Luminor. Piti saada vielä niin kuin turvallisempi kello käytettyä veden alla. Kyllä. Eli ei haluta, että nuppi aukeaa ja sitten kello on niin kuin siinä. Niin Panera keksi tämmöisen nuppisuojan, tämmöisen salpamaisen nuppisuojan. Se on vesitiivis, kun salpa aukeaa, se ei ole vesitiivis. Sitten kun salpa on kiinni, niin se on vesitiivis. Eli ei ole ruuvattava se nuppi. Eli täysin niin kuin uudenlainen tapa saada se vesitiivyys kestämään sen, mitä ne Italian merivoimia sukeltajat vaati. Tuo kruunusuoja on semmoinen niin kuin stereotyyppinen, minkä itse tiedän Panerasta ennen kaikkea. Ja se on just sen takia, että ne tavallaan voidaan jäljittää niihin leffoihin, missä nämä kellot näkyy. Ja se nuppisuoja se oli niin absurdin näköinen, että se siitä sitten lähti. Ja kaikki siis koneistot, mitä kellodikkarille totta kai mikä kiinnostaa, niin on heidän itse suunnittelemia valmistamia, paitsi sitten niin sanotussa peruskronografissa on sitten ulkopuolelta ostettua palikkaa niin sanotusti. Ja vähintään se, mikä on tosi siistiä, vähintään 3 päivän käyntivara, mutta enintään muistaakseni olisiko ollut 10 päivän käyntivara on nähty Paneraissa. Okay. Sillä pärjää pitkälle. Miten sitten tuo Submersible, se on taas selkeästi vielä vähän jytkympään. Joo, eli Submersible vähän niin polveutuu tuosta Luminor ehkä Marinan designista toi kuori, eli tämmöinen niin kuin tyynymaisempi kuori, nuppisuoja totta kai, ja aina 300 metriä vesitiivis. Se tässä on uskomatonta, pelkästään toi salpa, kun se on kiinni, niin se on 300 metriä vesitiivis. Okay. Ja se on tosi vaikea tökkästä auki. Ja mitä tähän Submersibleen tuli, niin tähän alun perin oli Luminor-mallisarjaa, kunnes sitten tuli vaan Submersible. Ja mitä siihen tuli, oli tosiaan sukeltajan ISO-standardi yhteensuunta
menevä sukeltajan kehä, millä sitten pystyy sitä hapen määrää sitten pysymään kärryillä siinä, mikä on sukeltajalle tosi vitaali. Tai keittämään kananmuna, mihin mä itse sitä käyn. Niin, esimerkiksi ajastimena. Ja tämä mallisto on vielä niin kuin, siellä on 4.7 vieläkin saatavilla. Kyllä. Kunnon kokoisia. Jep. Ja sitten niin kuin viimeisimpänä tuli sitten Due. Ja Duen idea on Luminorista ottaa taas designinsa, eli löytyy nuppisuoja täältä ja tyynymallinen kuori, mutta se on 40% keveempi kuin sitten Luminor Marinan kuori. Kyllä. Eli selkeästi Panerais on semmoinen tietynlainen stereotypia, että nämä on ihan massiivisia ja niin se nykyään ei enää itse asiassa ole, eli koot lähtee tosi maltillisesta 3.8 ylöspäin. Ja nimenomaan tämä Due on sitten tuonut ne pienet koot sinne kokoelmaan. Eli se on tehty vähän niin kuin ihmiselle, joka haluaa sen Luminorin estetiikan, mutta ei niin jytyä rannettunut, vaan niin sanotusti. Eli se on ohuempi, slimmimpi, ei niin vesitiivis myöskään, mutta silti siinä on se Panerain DNA. Siis tämä Due on silleen kiva, että tämä ei ole missään nimessä pieni kello. Ei. Mutta tässä on tietyllä tapaa jopa tosiaan kuin pukukello eilenkin. Joo. Ja se menee hyvin tonne paidan hihan alle. Ja se on niin kuin tosi tyylikäs pukukello. 4 ehkä ikonista pointtia Paneraissa on se Radiomir-malli, Luminor-malli, sitten on sandwich-taulu ja sitten ehkä tämä lumenväri. Ne on ehkä semmoiset 4 semmoista design-pointtia Paneraissa. Ja sandwich-taulu, mitä se siis suomeksi meinaa? Se on siis, siellä on 2 levyä materiaalia, siinä on aikaisen metalli päällä ja sitten siihen on puhjattu reijät, josta tulee noin numeraalit ja normaalit indeksit. Ja sitten siellä on superluminova kiekko siellä alla. Hei, oikein paljon kiitos tästä esittelystä. Kiitos. Mun on pakko pistää nyt ranteeseen vähän miltä nämä tuntuu. Ehdottomasti. Kerätä fiiliksiä. Kiva, että pääsit käymään täällä. Siis tykkäsin todella paljon noista itse asiassa kellotaulut ja on kyllä muotokin on pirun kiva. Joo, kyllä. Tykkään. Mahtavaa. Eli nyt on Paneran mallistot tsekattu ja me tuli tänne Simon kenttään tekemään hotellikuolemaa. Me ajattelin, että tehdään pieni yhteenveto, mitä jäi mieleen. Ensinnäkin se, että mulla on ollut ehkä tiettyjä ennakkoluuloja Panereita kohtaa. Ja tämä päivä osoitti mulle itselle aika hyvin sen, että ne on ollut ihan turhia ennakkoluuloja. Ne ei pidä paikkaansa. Mä aina mietin, että ne on todella isoja kelloja ja sun pitää olla Stallone, Schwarzenegger, jotta sä voit sen kantaa tyylillä. Mutta se kävi hyvin nopea ilmi, että se ei pidä paikkaansa ollenkaan. Nykyisin siellä löytyy Due-mallisto, mikä on 38 mm, ei missään nimessä mikään pieni tai liian sirokello, vaan edelleen näyttävä myös miehen ranteessa, mutta semmoiset mitat, että istuu tosi näppärästi kyllä aivan varmasti ranteeseen kuin ranteeseen. Sitten Paneran perinteistä mallistoista, Luminorista, Radiomirista, niistä löytyy 40 mm mallit, istuu todella mukavasti omassa ranteessa, ja myös isompi 44 mm ei ole missään nimessä överin iso, vaan istuu edelleen tasapainosti. Sitten se toinen ennakkoluulo, mikä mulla oli Panereita kohtaan, se oli tavallaan se, että mä pidin merkkiä ehkä pikkusen tavallaan one trick ponina. Eli kellomerkkinä milloin vaan yksi juttu, ja se oli se, että se on iso äijäkello. No, se kävi myös tänään toisen nopea ilmi, että ei pidä paikkaansa. Eli valikoima oli laaja, löytyy Duet, löytyy Luminorit, Radiomirit, löytyy Submersiblet, ja niiden sisältä löytyy todella laaja valikoima erilaisia malleja. Ja designi, se oli mun mielestä enemmän elegantti, mitä semmoinen äijäväinen. Mennään Radiomiriin 40 millisenä, sehän on todella elegantti, jopa pukukellomainen kello. Eli löytyy todella hyvin moneen erilaiseen tyyliin sopivia valikoimia, erilaisia kelloja, ja ehdottomasti kellomerkki, mihin kannattaa käydä tutustumassa. Yksi asia, mistä mä myös tykkäsin Paneran valikoimassa, oli niiden tapa käyttää materiaaleja. Sieltä löytyy perinteiset teräskellot, E-stiilit, löytyy titaanikellot, sitten löytyy arvometallikellot, mutta löytyy myös hiilikuitu, eli carbon-tekit, tämmöiset kerrostetut hiilikuitukellot, ja ne oli todella päheitä. Siis jos olisi pärekkää pistää 20 tonnia työkalukelloa, niin tämmöinen carbon-tekki olisi kyllä mun valinta. Mutta siis kaiken kaikkiaan, tämä alkaa olemaan tässä tämä video. Oli todella kiva päivä päästä tutustumaan Paneran valikoimaan. Tämä oli todella hyvä muistutus siitä, että aina pitää käydä tutustumassa kelloihin, käydä rannettamassa niitä, ymmärtää niiden historiaa, jotta pääsee nauttimaan ja arvostamaan sitä kellomerkkiä. Se, että lukee netistä speksejä, toisten arvosteluja, se ei välttämättä kerro yhtään mitään. Sun pitää itse tehdä se mielipide. Mulla itsellä tämä päivä nosti kyllä Paneraita mun omassa tavallaan kellokategoriassa todella paljon ylöspäin ja tuun varmasti seuraamaan jatkossa todella mielenkiinnolla merkin edesottamuksia. Mutta hei, tämä video alkaa olla tässä. Ei muuta kuin kiitos ja moi, palataan seuraavalla videolla.